Tänään jutellaan B2B-verkkokaupasta, erityisesti B2B-maksutavoista ja yrityslaskusta. Ja minulla onkin täällä vieras, niin Heli, haluatko lyhyesti esittäytyä? Kyllä. Hei, olen Heli Jääskeläinen ja työskentelen Svealla tuotepäällikkönä. Mehän tiedetään, että B2B-verkkokauppa kehittyy voimakkaasti, siellä on vielä paljon otettavaa ja monilla osin niin asiakaskokemukseltakin vaaditaan sitä B2C-mäistä kuluttajamaista asiakaskokemusta. Niin miten sitä on teillä Svealla näkynyt? No, olemme huomanneet tämän saman ilmiön, eli selvästi kuluttajien tottumukset ovat siirtyneet jo yritysmaailmaan. Ensinnäkin jo 4/5 yrityksen ostajasta tekee hankintoja verkkokaupassa. Tässä on taustalla myös maksupalvelujen nopea kehittyminen, mikä on mahdollistanut sen, että yritysten on helppoa ja turvallista tehdä hankintoja verkossa. Toisaalta nähtiin, miten korona-aikana nopeasti siirryttiin verkkoon tekemään ostoksia ja viime aikoina ollaan huomattu ihan, miten yleinen maailmantilanne vaikuttaa sekä kuluttajien että yritysten ostokäyttäytymiseen. Kustannusten nousu ja yleinen epävarmuus tulevasta ovat ohjanneet ostajat valitsemaan enemmän laskun maksutapana aiemmin suosittujen pankki- ja korttimaksamisen sijaan. Laskulla maksettaessahan tuote ehtii saapua ja sen ehtii tarkistaa ja jopa palauttaa ennen kuin lasku tarvitsee maksaa, joten maksuajan lisäksi siihen koko ostoprosessiin tulee lisää joustavuutta ja turvallisuutta. Eli mitkä maksutavat teidän datan pohjalta on niitä kaikista yleisimpiä tällä hetkellä? Svea tekee vuosittain verkkokauppatutkimuksen, jossa seurataan maksamisen trendejä ja tottumusten muuttumista. Sen lisäksi me seurataan ihan päivittäin toteutuneita maksutapahtumia ja nähdään, miten trendit muuttuvat. Viime vuoden aikana huomattiin selvä muutos siinä, miten rahoitustuotteet nostivat suosiotaan, eli yritysten joukossa erityisesti B2B-lasku nousi suositummaksi kuin koskaan aikaisemmin. No, mitäs tyypillisiä haasteita siellä on teidän havaintojen mukaan B2B-maksuissa? No, meidän tutkimuksen mukaan, niin jos maksutapahtuma keskeytyy, niin yleisimpiä syitä ovat joko se, että maksamisessa on joku tekninen ongelma, tai sitten se, että ostajan suosimaa maksutapaa ei ole verkkokaupassa tarjolla. Ja kauppiaan kannettaisikin tarkistaa, että myös yritysten käyttämät maksutavat löytyvät vaihtoehdoista. Yrityksethän perinteisesti maksavat joko yrityskortilla tai sitten yrityksen pankkitililtä, mutta näihin maksutapoihin ostajalta edellytetään tietysti tiettyjä valtuuksia, jotta hän pystyy sen maksun suorittamaan. Tällaisten valtuuksien hallinnointi ja niiden jakaminen isoissa organisaatioissa saattaa olla haastavaa ja joskus jopa riskialtistakin, joten sen takia yrityslasku on tähän paljon joustavampi vaihtoehto, sillä siinä ei tarvita erillisiä oikeuksia eikä niitä tarvitse erikseen hallinnoida. Eli yrityslaskustahan on nyt tulossa entistä joustavampi, niin kerrotko siitä vähän vielä lisää? Yrityslasku on jo todella suosittu maksutapa verkkokaupassa, mutta perinteisesti yrityslaskulla on voitu tilata tuotteet vain sinne yrityksen viralliseen osoitteeseen väärinkäytösten välttämiseksi. Svealta onkin toivottu ratkaisua tähän, että miten voitaisiin toimittaa tuotteet turvallisesti mihin tahansa ostajan haluamaan toimitusosoitteeseen. Ja toisaalta on toivottu joustavuutta siihen itse ostoprosessiin ja siihen, että miten kaikki yrityksen määrittämät henkilöt voisivat tehdä ostoksia verkkokaupassa yrityslaskulla. Näitä haasteita ratkaistaakseen ja yleisesti yrityslaskua kehittääkseen me olemmekin nyt tuoneet markkinoille osto-oikeusrekisterin, joka on tämmöinen verkossa toimiva palvelu, joka helpottaa ostajien hallinnointia siellä yrityksen sisällä. Eli tämän lisäpalvelun avulla ostoksia tekevien yrityksien käyttäjä pystytään entistä joustavammin hallitsemaan organisaation sisällä, eikö näin? Kyllä, eli tähän maksuttomaan verkossa toimivaan osto-oikeusrekisteriin yritys voi lisätä oman organisaationsa sisältä kaikki ne henkilöt, joille halutaan antaa oikeus tehdä ostoksia yrityslaskulla yrityksen nimiin. Ostajille voidaan asettaa viikko- tai kuukausikohtaiset ostorajat ja heidän osto-oikeutensa voidaan jäädyttää tai palauttaa reaaliajassa tarpeen mukaan. Ja osto-oikeus on sitten voimassa kaikissa verkkokaupoissa, joissa Svea-yrityslasku on maksutapana. Ja sitten ostamiseen ei enää tarvita nimenkirjoitusoikeutta, vaan
merkintä osto-oikeusrekisterissä riittää siihen, että ostaja voi tehdä hankintoja yrityksen nimissä. Tämä on ehdottomasti monelle meidänkin B2B-asiakkaalle erittäin mielenkiintoinen hyödyllinen ratkaisu ja edesauttaa sitä, että parannetaan sitä asiakaskokemusta ja helpotetaan ostamista siellä B2B-verkkokaupassa. Miten sitä otetaan käyttöön käytännössä verkkokaupassa? No, verkkokaupalle käyttöönotto on erittäin helppoa, sillä aktivointi tehdään Svean puolella, eikä tämä tuo mitään ylimääräisiä askelia itse ostoprosessiin. Ostaja tunnistetaan vahvasti pankkitunnuksilla ja sen jälkeen, kun hänen osto-oikeutensa on tarkistettu, niin verkkokauppa voi turvallisin mielin toimittaa tuotteen mihin tahansa ostajan määrittämään osoitteeseen. Luottotarkistus tehdään normaalisti jokaisen ostotapahtuman yhteydessä ja luottoriskin kantaa luoton myöntäjä. Ostoksia tekevälle yritykselle käyttöönotto tehdään niin, että verkkopalveluun rekisteröityy yksi nimenkirjoitusoikeudellinen henkilö ja sen jälkeen palveluun voidaan lisätä kaikki ne henkilöt, joille halutaan antaa osto-oikeus yrityksen nimiin. Tämä ei vaadi mitään erillisiä tunnuksia eikä erillistä kirjautumista ostajalta, vaan riittää, että hän ostoksen yhteydessä tunnistautuu omilla pankkitunnuksillaan ja ostotarkistus tehdään automaattisesti. Kuulostaa erittäin hyvältä. Kiitoksia suuresti Heli tämän päivän keskustelusta ja luonnollisesti lisätietoja saa sinulta tai teidän nettisivulta, eikö näin? Kyllä, kiitos Marko. Oli mukava olla edistämässä B2B-verkkokauppojen toimintaa yhdessä vaimon kanssa.